リネの Oliko täällä tapahtumaa tänään? Joo, täällä on toi siideri tapahtuma. Omenan omat kiilot on kiva sanoa, mutta kyllä sitten väärät tapat liikkeelle ja tekee vääriä matumaailmoja sinne. Mutta meillä on nyt omat. Hei. Ja teillä on lounastakin täällä. Joo. Voisi mä ottaa tuon pullokaa. Pulla mua on sisuuden. Kuuluuko siihen toi tee? Joo, kahvi tai tee? Joo. Joo. Kantarille piiras 6 euroa. Painamalla niin.
Eli parhaimmillaan on Sinne vaan. Tari, muista, jos ne on ihallikaruohosia. Menikö jotenkin? Joo, kysypä. Se on vaan osunut johonkin. Joo, sinne vaan. Mä olin vähän kaatu. Ja sinä olet saattanut pitää niin nyt pois, kun mä haavin. Täällä on vähän tämmöstä, että me laitteistoa täällä, mutta me tarvitaan nopeita. Kun täältä alkaa katsoa kohta valuu mehua täältä, niin siellä on aina tämmönen koppi tippakupo alla. Ja sitten kun se täyttyy, arvo vai? No niin. Eli ei muuta kuin sitten tää tänne, se sinne ja se suuntaa. Joo, tai oikeastaan vaan niin silleen taittaa. Ja Premier First Run, eikö mitä ne on? Hitaasti vai nopeasti kuristettu parempi? Jos on semmoinen tila, joku tasainen viileä tila, kellari tai muu, niin pistää sinne sen pulputtelemaan. No, suomalaisista tarhaompuista, perinteisistä tarhaompuista. Meillä ei siis Suomessa ole siideriomena lajikkeita. Jos nyt mutkat suoriksi, niin me esittelee siiderityylejä ympäri maailmaa. Ja siellä nyt tarkoittaa sitä, että lähdetään liikkeelle vaikka Baskista. Niin siinä on puolet Baskimaalta Pohjois-Espanjasta tullutta siideriä. Ja tässä ei kaikki se Baskisiiderillä tyypilliset, että ennen sitten se on rupikuiva. Se on hapokas. Kuuluu jopa se pieni etikainen purasu, joka voisi olla hienot pienet kuplat ja vähän paahteisuutta. Se on semmoinen, mutta kuiva. Suomalaista on myös tehty siideriomenaa. Päästään niihin tanniinisiin makumaailmoihin, joka tekee heti semmoisen niin runkoa siihen. Semmoista. どんな感じ？ja sitten joskus me ollaan niinku, vaikka kerätään ihan metsästä jotain villiompuja, niin sitten me pistetään pressut vaan sinne alle ja samat jutut ja pressun kanssa otetaan ne yhteen. Ja
Thank you.
4 vaikka. Thank you.
Tina, kappat oikein. No niin. Mennään vaan. Mennään tänne. Kyllä mä voisin ottaa. Joo. Hyvä. Ja mä näin se 1.5 tuntia, niin sit mä avaan. Thank you.